tosi nätisti, kyllä. Joo. Niin nätisti linjassa, ettei oo mitään. Jos vedetään tätä vähän ulos ulkolinjaa, niin helpotetaan noitten toisten ajamista sitten. Se on aina kun ykkösenä ajaa, niin joutuu auraamaan. Niin, justiinsa. Just näin, niin me saadaan tuota lunta tonne ulospäin. Niin. Kyllä. No, tämä nyt ei ihan pientä ole. Tämä menee ihan niin kuin täysin kylkivyöryn. Tosi hyvin meni kyllä. Mutta ei tässä ei tule niin kuin huono olo edes. Sille Jarkko, missä? Aika sukka silloin saa mennä kyllä.